Myydäänkö me meidän kaikki hevoset? Eli tosiaankin me myydään kaikki hevoset, jotka ei ole niin tärkeitä meille. Eli me jätetään vain ne, joilla on jotain tunnearvoa. Ja meidän tämä talli ei sitten enää ole ratsastuskoulu. Täällä välillä pidetään jotain valmennuksia. Ja no saatetaan niin kuin meidänkin hevosilla. Ja joissakin meidän hevosia vuokrataan silleen, niin kuin, että me kyllä etsitään pari ratsastuskoulun hevosta, että niitä voi vuokrata ja niillä voi valmentautua ja kisata. Mutta me myydään kaikki, joilla ei ole oikeastaan tunnearvoa ja silleen. Me myydään myös meidän siis varustehuone, mutta me siis jätetään toi isompi talli ja pikkutalli myydään, koska toi isompi talli niin on meille niinku silleen tosi tärkeä. Eli lyhyesti sanottuna me myydään kaikki hevoset, joilla ei ole tunnearvoa niin paljon kuin muilla kaikilla tietysti on. Ja me jätetään iso talli ja maneesi ja kenttä. Ja tietysti tarhat.